Hello. Boksi. Mä avasin sen ja katsoin, että onko se mitä pitääkin. Boksi. Cool. En olisi pystynyt hankkimaan tätä ilman ihmisten rahallista apua. Eli kiitos kaikille, ketkä osti multa koirasarja Pint-tilareita ja myös kiitos muutamalle, ketkä ei ole suomalaisia, ketkä osti multa turripuolella Your Character Here -juttuja. Wow, mä sain hommattu Digimon kortteen! Vittu pahvi antikti on here! Joo, mä tossa sain avasin ja tiedän, että sieltä tulee tai se jo siinä vähän näkyikin. Niin. Okei, pikku paketti, siinä on jotain. Ja sitten tämä Kamiya on meidän Box Topper, eli erikoiskortti, joka tulee joka boxissa. Laitetaan se. Kai mä laitan sen sleeveen. Come here. Wow. Nyt voidaan katsoa sitä paremmin. Tai Kamiya. Tai Chi. Vitut. Taistaan. Myyttekö salmioita? Ei. Nimeni on Tai. Myyttekö salmioita? En. Nimeni on Tai. Oh, nehän ovat lapsen lasteni nimet. Ne ovat lasten lasteni nimet. Selvä, minä kerron. Selvä, minä kerron. Lapset! Lapset! Nyt mä oon tajunnut, miten nääkin pistetään. Pitää pujottaa tonne. Ja sitten siitä tulee jotain dust free suoja. Jei! En kestä Digimon ilman juotavaa. Okei. Okay. Siirrytään toi nyt sivumpaan. Zoomataan sit sinua lähemmän. Oi, nyt sä oot niin lähellä. Okei. Okay. Avataan tää. Täältä voi tulla, tää tulee kaksi korttia, tuo Agumon ja Greymon, Garurumon ja Verigarurumon, tai V-Tamer Mangan, tai Chi ja sen V-Dramon. Katsotaan. Saadaan. Ja. Sitten, whoop. Oi, sain minkä halusin. Minä turri roska haluan tietenkin Garurumonin. Eli Garurumon ja Garurumon. Jeijä. Pitäisikö nääkin sitä sliiveihin pistää? Mun oikeesti varmaan kannattaisi tehdä taas liivaus myöhemmin. Mulla toi menee liian kauan aikaa tässä. Okei, pistetään ne vaan sivuun. Sitten. Sitten lähtee ensimmäinen 1.0 paketti, jonka pystyn avaamaan kannessa. Diaboromon. Diaboromon. Koplin haluu. Okei. Okay. Oi, Wizardmonilla aloitetaan. Wizardmon. Wizardmon. Tosin ei siinä ole D-tä. Mun mielestä japsiversiossa. Nuuskamuikkunen. Täältä näin. Pistetään ne tohon johonkin. Kapurimon. Mitä jos mä teen näin? Onko tää yhtään järkevä? Kapurimon. Kudamon. Tää oli Seiversissä. Vegiemon. Yhdellä kielellä ei oo Vegiemon, vaan Vegimon. Great Tornado. Kun me saatiin, tai mä sain aikaisemmasta boosterista niitä Brave Shieldia, niin nyt on sitten Great Tornado kans. Gardramon. Vaapiten. Temptation! Vaapiten! Temptation! Hienoja hetkiä Saversissa tuon hyökkäyksen suhteen. Leomon. Fan favorite. Darkness Claw. Belzebumonin vai Belzebumonin hyökkäys. Bertramon. Vaadoramon! Oh! Eka rare saatiin tota Takeru. Nice. Ja sitten, oh, saatiin sen kaveriksi Patamon. Sepä. Ja sit siellä on se tota pistelaskoria settilistä. Okei, okay. Ekat raret oli keltaisia. Patamon ja Takeru. Noin, seuraava. Ah. Aika raivolla saa vetää, mutta kyllä se sitä aukeaa. Joo, oli Diabrumman paketti taas. We Nova Blast. V-Dramonin hyökkäys. Frigimon, vai Frigimon, mitenköhän toi lausutaan. Flare Lizardmon. Niinku Flare Lizardmon. Okei. Okay. Wildmon. Menismon. Pelkkään taisteluun luotu Digimon. Sen ase on Nightmare Shock.
Dark Duranomon, nice. Nuclear Laser, onks tää Metal Duranomonilta? Eikso? Joo. Taas Visarimon. Kuvagamon. Leomon. Loader Laiomon. Okei, okay, cool. Miks se on niinku Liomon, Laiomon, eikä Loader Leomon? Hmm. Jaamon, saatiin. Eiks tää oo sen Impmonin alku? Aste. Nice, se oli eka rare, toka rare, Agumon! Nice! Okei. Okay. Ihminen sivuun. Minkäs värinen oli taas jotain tumma. Sitten tuo erilainen boosteri, siis 1.0 edelleen, mutta nyt meillä on kuvassa... mä en tiedä mikä se on. Holy Angemon, Shine Greymon ja Dugemon. Tai Gallantmon tai vittu mikäli. Nyt toi vaaleamman sininen koodi. Koodi, mikä tää, ei tää koodikortti, ei olla Pokemonissa. Tiedetään, että yksi rare on sitten Digimona. Oikeastaan ton takia mun ei varmaankaan taisi ottaa itse pois, koska ehkä edes Digimona, vai mikä se on, alkuasteen Digimon, ihan sama. Ei kannattaisi varmaan sen takia ottaa noita pistelaskurikortteja. Mana, ihan sama data, vittu Gorillamon, minä lopetan, ei onnistu. Dark Tyrannomon. Gravity Crush. Okei. Okay. Toi Agumon. Nice. Se antaa rebootin skillinä. Nice. Monzaemon. Golden Ripper. Slashangemonin hyökkäys nähtävästi. Pumpmon. Pumpmon ja Gotsumon ovat Shibuya-tyypin digimoneja. Digimonit nuorten kaupungissa. Monmon, eli niinku Monkey Monster. Megadramon, Freemon, sekin on digi, eikö se ei ole rare. Ukimeramon ja sitten on joku Upamon, hirveästi tulee näitä pikku kavereita. Kimeramon kyllä kelpaa, tuispa Milleniummon kanssa. Kimeramon on level 5, okei. Okay. Okei, okay. Next. Mä olisin periaatteessa voinut sekoittaa noin paketit, mutta no mennään nyt sillä järjestykseen, mistä ne onkin. Ei tietää, että ehkä joku neljännen paketin välein tuliskohan jotain oikeasti erikoisempaa. Okay. Nyt mä en ota sitä pois siitä, niin ei saada spoilereita. Monzaemon. Heart Attack! Lovely Attack! Kiitos Monzaemon. Caesarmon. Tästä mä tykkään. Tyylikkään kivan näköinen Digimon. Mushroomon. Mushroommon. Garurumon, tää on erilainen kuin se promo, mikä saatiin. Nice. Dolphmon. Boring Storm. Oh, boring. Back for revenge. Kiitos Impumon. Devitramon. Usein näkyy jotain kiilevää. Megadramon. Ja. Tai on eka rare. Ja sitten Serapimon. Se on super rare. Ja tääkin tai on erilainen kuin se, mikä saatiin. Tai muuten, joo. Eiku niin tietenkin, kun siinä on se kortti, vai mitä vittu, mä olisin tuon kiiltuva toi. Ei vittu, tietenkin. Joo, erilainen art siinä. Sinne. Seraphimon, minne mä sut mahutan nytten, mut nais. Nice. Voidaan katsoa vähän lähempää. Nice, hell yeah. Mitäs silloin? When digivolving, trigger recovery plus one deck. Nice. Your turn. When you have two or more security cards, this Digimon gain security attack plus 1. Okei. Okay. Tää on nähtävästi pelin alkupuolella. Tai niin sanotusta alkupuolella. Ennen puoliväliä. Tai jotenkin sillä niin aika tehokas. Nice. Sitten. Seuraava, missä meillä on kannessa War Greymon, Metal Garurumon ja Omegamon. Puoliksi War Greymon, puoliksi Metal Garurumon. Yhteen digivoituneen niistä tulee Omegamon. Raivo. It begins. Tylsä. Myrsky taas. Joo, mä tiedän, boring meinaa niinku parasta. Vittu. Tsumon.
Goblimon. Jotenkin nice. Smashed Potatoes, voi vittu tää ranskalaismonsteri. Caesarmon, Agumon, ihana. No. Tääkin muuten, saatiin se yksi Agumon aikaisemmin, tää on erilainen. Joo, tää on vihreä, hetkonen. Tää minkä me saatiin aikaisemmin oli punainen. Okei. Okay. Se näkyy joku Secret Rare, ei saa. Impmon. Hello Andromon. Morjes, mites sulle kuuluu? Se on vaan level 6, sillä ei ole mitään ability. Sikäli mä tykkään tästä ihan pirusti, kun näkyy suoraan niinku, ei mikään peitä. No ehkä noin ylhäällä olevat peittää tota korttitaidetta. Metalla, Etemon, Tentomon! Tentomon! Tentomonista! Tentomonista! Tentomon. Ja sitten, Belsmon-Secret-Rare. Ensimmäinen Secret-Rare. Okei, okay. Belsmon, eli mikä se on japaniksi? Belsebumon vai mikä helvetti? While you have ten, kun sinulla on 10 tai enemmän kortteja roskakorissa, sinun Impmon voi digivoitua tähän korttiin maksamalla vaan 4. Okei, okay, cool. When digivolving, delete one of your opponent's level 4 or lower Digimon. Okei, okay. No sillä saa, kun sen kehittää, niin saa yhden vittuun vastustajan alueelta. Katsotaan taas lähempää. Hieno poseeraus tuossa. Nice! Eka secret. Apua. Katsotaan sitten seuraava samanlainen. Taas meidän metallisankarit siinä. Vegimon. Mikäs tää pino taas tästä muualle. Vegimon. Kokuamon. Okei. Okay. Great Tornado. Impmon. Duranomon. Lidlin versio Greymonista. Armadillomon. Ihana Gabumon. Hihtyskelee. Siis ei halua taistella. Tentomon. Tentomon. Vanjamon. Adler Capturimon. Adler Capturimon. Uusi Cerberusmon. Se on level 5. Mikä sillä on sitten? Mikä siitä tekee level 5? When attacking kahdesti vuorossa, you can unsuspend this Digimon by dressing 3 cards in your hand. Okei, okay, cool. Nice. Se voi hyökätä vuoron aikaan kolmesti, jos vaan heität. Jos sä vaan heität kädestä kortteja helvettiin. Cool, niin kun sillä on 3 päätä. Toi on ihan vitun nice. Ja sit saatiin toinen tai. Ei, nimeni on tai. En, nimeni on tai. Periaatteessa voisi tehdä hyvin kuin jonkun pakan, missä käyttäisi näitä tai-kortteja. Okei. Okay. Sitten. Digimon. Tässä on Devimon, Mugendramon ja Piemon kautta Piedemon kautta piirakka. Saatan mä iskin kynnellä itteeni. Mun pitäisi aina niinku leikkaa kynnet heti, kun mulla tulee yhtään näinkään pitkäksi, koska mä jotenkin onnistun aina teloon niillä itteni. Okei, okay, Numemon, pelkkää paskaa. Hornbuster! Hornbuster! Tsukaimon, eli tumma virustyypin patamon, joka on kuitenkin keltainen. Okei. Okay. Pagumon. Muchos gracias mon. Atomic Ray. Se on Hyandromonin hyökkäys. Cool. Flea, en sano sun nimen. Looking back on the good times. Ai kun minä olin pieni ja keräsin kortteja. Ei kun nyt mä oon iso. Kurisarimon. Mitä ei nähty ollenkaan Digimon elokuvassa, se hyppäs sen muodon kokonaan. Se ohitti mestaruustason ja Digi voitui suoraan äärestasolle. Vergarurmon. Se on taas erilainen kuin toi mikä aikaisemmin tuli. Hetkonen. Wow, siinä on se mikä saatiin promona. Nice. Se on joku todennäköisesti superrare. Keramon. Se on meidän eka rare. Mikä sitten kerran? Your turn. When you play another Digimon with the same name as this Digimon, trigger draw one. Cool. Okei. Okay. Metal Garurumon. Ui vittu. Otan juomista ensin. Okei. Okay. Nice. Hieno Metal Garurumon kortti. Katsotaan taas lähempää.
Nice, se vetää siinä sitä Cocytus Breathia. Mikä suomi-versiossa oli ainakin kerran Ultimate Breath. Ultimate Breath! Okei, okay, nice. Next. Otetaan taas se, että semmonen samanlainen. Eli Devimon, Mugendramon ja Tiras. Trampsword! Trampsword! Mikäs nyt sinne päin? Okay. Heat Viper! Se on... Mä en tainnut edes tietää kautta muistaa, että se on tota Kimeramonin hyökkäys. Sikäli enkkunimi, niin saattaa sekin vaikuttaa. Goblimon, Leluagumon, Legoagumon, Digitamamon, Digi. Digi. Monodramon, mä tykkään Monodramonista, se on cool. Blade of the True, taas Slash Angemonin hyökkäys. Tsumon, Saberleumon, ei oo rare tai mitään, mikä sillä on sitten effekti, että se ei oo rare. When Digivolving, transport Digivolution cards under one of your opponent's Digimon, tää on ihan hyvä. Cool. Tinkermon, okei, okay, mä en edes sua tiennyt. Cool. Radiation Blade, Wargraulmonilta. Harvinainen mon, se on aika rare. Mönjää, paskaa. Shield of the Just. Okei. Okay. Main. Delete one of your opponent's Digimon with 5000 DP or less. If you have Red Tamer in play, delete one of your opponent's Digimon with 8000 DP or less instead. Okei. Okay. Tää toimisi hyvin Taitsipakan kanssa. Onkohan mä mennyt sekaisin näiden rareen kanssa, kun mä oon pistänyt niitä väärin pinoihin. Pieni pläräys. Miks ne on seminopea huomata, että jos on rare. Mä oon välillä ottanut vaan noin, tai tuntuu, että mä oon välillä ottanut pelkästään noin. Ehkä se oli vaan äskettäin, että mä en ottanut sitä toista harvinaista ollenkaan niinku talteen. No, more. Nyt meillä on taas kuvassa tämän perkeleen Diaboromon. Diaboromon. En tiedä, onko Armageddon tässä setissä, kun se on kuitenkin siinä toisessa setissä. Let's go. Gudamon. Kokatorimon, jotenkin hauska nimi, Andromon, nyt saatiin tavallinen Andromon. Se siinä vaan kattelee. Vittu, eikö Andromonilla ole heikkoa kohtaa? Vittu, eikö Andromonilla ole heikkoa kohtaa? Boring Storm, Toihagumon. Oh, Gilmon saatiin. Mä ajattelinkin, että missä viipyy meidän Gilmon sankarimme. Heart Attack! Lovely Attack! Uttomon. Olikohan se tän? Ei varmaan ollut. Kyllä se on varmaan Woodmon japaniksikin. Devidramon. Breakdramon. Breakdown. Cool, se on level 6. Nice. Metal Tyrannomon. Level 5. Mikä siitä tekee level 5? Joka kerta kun on niin kuin, että ei ole level 6, niin mun pitää tutkia. When this Digimon deletes one of your opponent's level 6 or higher Digimon in battle, unsuspend this Digimon. Cool. Ja. Koshiro. Nice. Next. Diaboromon. Give me cards. Nautin siitä, ettei tarvitse tehdä mitään korttitemppuja, että saa harvinaiset taimaiseksi. Agumon. Spiral Sword. Spiral Sword! Greymon. Nice. Hetkonen. Me saatiin vihreä Agumon. Ja musta Greymon, ja sit mulla on se punainen Agumon, niin onks tässä vitun setissä sitten punainen Greymon kanssa, saatan. Okei, okay. Gravity Crush, Orgamon, Gorillamon, Gilmon, Demi-Devimon, sillä ei oo mitään abilityi. Pask, Devimon, sillähän on. Retaliation, kun se häviää taistelussa, se tuhoaa vastustajan. Ja se antaa myös Retaliationin kehittyessään. Nice. Metal Greymon, no jopas niitä tulee nyt niitä Agumonin linjan muotoja. Metal Seedramon. En muista yhtään millainen ääni sillä oli, mutta pimeyden mestari kuitenkin. Valitut lapsi. Ja sitten Metal Garurumon. Tää on itse asiassa eri kuin mikä me saatiin hetkestä. Let's check. Onko se ihan sama kuitenkin abilityyltään? Ei oo, se on eri.
Cool. Okei. Okay. Mikäs tää uusi on? When you play one purple level 3 Digimon card from your trap... When attacking you may play one purple level 3 Digimon. Okei. Okay. Any on-play effects on Digimon played with this effect don't activate. Okei, okay, se kutsuu niinku... automaalta Digimoneja takaisin taisteluun. Cool. Ja tää on muutenkin liila, tää toinen on sininen. Nice. Päästään taas tällaiseen pakettiin, missä oli Holy Angemon, Sangreimon ja Dugemon. Mikäs vittuu siitä? Goblinille kontti, satana! Gomamon. Me ollaan suurin piirtein ehkä puolivälissä. Okei. Okay. Gomamon, Goblimon, Forbidden Temptation. Forbidden Temptation! Lyamon, eli punainen 13 mon. Ihan vitun siisti. Wildmon, Agumon vihreä, Kapurimon. Oh, nyt saatiin Slashangemon. Onpa se muuten heikko. Level 6, sillä on vaan 8000. When Digivolving, one of your Digimon gets minus 8000. Okei. Okay. For the turn tietenkin, mutta... cool. Kuvagamon. Wanyamon. En näistä saa niinku Betamoninkaan, mutta ehkä se kehittyy siitä. Dogemon. Okei. Okay. Mikä susta tekee raren? Katsotaas taas. When Digivolving, reveal 3 cards from the top of your deck. Add one level 5 or high Digimon card among us them. Okei. Okay. Okei, se vaan kutsuu isomman muodon pakasta ja sitten ikkakumon. Mikä susta tekee oikeastaan rareen? Se antaa seuraavalle muodolle, että his Digimon can't be blocked by your opponent's Digimon with no Digivolution cards. Okei, next. No, se ei tähtänyt niin nätisti. Fine, god! Pumpumon. Ei ole saatu Gotsumoni. Numemon. Alkaa tulee paljon näitä samoin. Hornbuster. Hornbuster! Tsukaimon. Pagumon. En tiedä mikä ton pikkusen nimi on. Muchamon. Atomic Ray. Woodmon. Garurumon. Tää on taas eri Garurumon kuin minkä mä aikaisemmin. Tai minkä mä sain silloin. Siinä ihan alussa. Että se pitää olla. Ihan eri piirtotyyli näissä. Cool. Nautin. Oho. joku super rare. Darkness Glow. Taika. Tää on Digimon World Redigitaisista PSP-pelistä. Ja Holy Angemon. Holy Angemon! Cool. Onpa vitusti tekstiä sinne. En ala nyt lukea. Okei, mitäs sitten? Mä olis pitänyt toikin pinnan tosta siirtää jo paketin alussa, mutta ei se mitään. Trigger, on play, trigger, recovery plus. Okei, okay, se kutsuu pakasta suojaa sulle. Ja sitten se antaa seuraavalle muodolle, your turn. His Digimon gets plus 1000 DP for every 3 security guards you have. Okei. Okay. Okei, okay, cool. Jos vaan onnistuu saamaan sen läjän security kortteja, niin toi voi olla... kohtalaisen tehokas. Kuinka paljon näitä pakkoja on vielä? Jotain 10. Okei. Okay. Let's go! Kabumonilla alkaa tämä pakka. Oi. Paketti. Liolmon. Cool. No tää on sitä Lio-sarjaa sitten. No tääkin aika siistin näköinen. Tuo Simbamon. Smashed Potatoes, Digitamamon, Blade of the Truth. Mitä tää tekee? Mä en aikaisemmin katson. Main, trigger draw one for every two security cards you have. Cool. Hagurumon, Metal, Duranomon taas, mutta nyt ei ole rare ja sillä ei ole mitään abilityä, mutta se on ihan vitun voimakas kuitenkin level 5 kortiksi. Vandemon! Sisään. Vandemon herra! Ihan vitun siisti. Sitä suostuu tarkentaa. Cool. Okei. Okay. Otetaan se, että taas tarkennus toimii. Peter Panmon,
tää toimii, tai on niinku sen Tinkermonin kaveri vähän niinku Labradormon, no Labramon, Jokomon, pikkudigi Rarena ja sitten Mugendramon. Nice. Pistäis toi pikkunen vaan tonne nyt ja toi tuon tonne. Let's check it out. Wowi. Mitä sillä on? Blocker. Se on blokkaaja. Mitä vittu 11 000 ei blokkaaja? Cool. On play. Trigger D. Digivolve 2. On 2 of your opponent's Digimon. Okei. Okay. Nice. Next. Goblin. Tahtoo. Mikäs helvettiin siinä? Kokatorimon. Ogremon, Tsukaimon, Blade of the True, Fuijimon, Gabumon, ei ole aikaisemmin vielä saatu, tai en oo saanut tätä, Elecmon. Nice. Se on niin happy. Ja sillä on samat patternit otsassa kuin tota Gabumonilla. Tajusin sen, kun näyttivät sen tota, jakson uudesta kaudesta, missä oli tummia Elecmoneja. Terve. Vergadurmon, Petermon, Agumon ja sitten on joku on siellä, joku siellä. Kansmon, herra jestas, mun pitää pistää sinut sleveihin. Se on vain mukava superrare, mutta se on alternate art, eli se ei ole tavallinen versio tästä kortista, mikä tekee siitä arvokkaan. Mä en tuolla läppää pistää nyt just. Okei, okay, nice. Meidän ensimmäinen oikeasti erikoisempi. No kyllä meillä oli se yksi secret, mutta... Hito nice. Nautin tästä tyylistä, mikä tässä on. Tämä on vähän niinku sketsimäinen tyyli. Mitä silloin? When digivolving, if you have Red Tamer in play, delete one of your opponent's Digimon with 6000 DP or less. When attacking, trash one of your opponent's security cards for every 10 cards in their trash. Damn, sick. Okei, okay, nice. Menee tuonne, kun se on sleepeissä. Yes. No niin. Vielä kun joku toinen tommonen saatais. Jäi. Okei. Okay. Ollaan nähty jo kaikki pakettitaiteet. Siitä helvettiin. Noin. Tsukaimon. Ydinlaseri. Oh, mitä, mikä sekasotko tää on? Volcanic Dramon. Häh? Onks, siinä on niinku se häntä, niinku jalat, siivet, joo, pää on kai tuolla. Cool. Okei. Okay. Mushroomon. Gardramon. Oblivion Bird, did you mean Ground Zero? Ground Zero! Orgamon, Darkmon, tääkin on nyt uusi. When you play level 3 yellow Digimon, if this Digimon is suspended, trigger draw one. Cool. No niin. Tuli heti mieleen, miten sillä voisi pelata ja kaikkea. Okei. Okay. Spider Shooter. Pum pum ka pum pum. Growlmon. Ei olla saatu vielä. Hello Hikari. Ja sitten Jokomon sieltä tuli sen kaverina. Mikäs on Hikarin ability? If you have 3 or fewer security cards, gain 1 memory. Mikäs siitä helvettiin? Okei. Okay. Ydinlaseri! Okei. Okay. Ugarurmon. Liila Garurmon. Se on taas erilainen. Mä vertaan sitä vaikka tähän promoon. Jee. Yes. Liila Garurmon. Dolphmon. Heart attack! Lovely attack! Metal Greymon, joka ampuu nähtävästi Gigadestroyeria. Mikäs vittu tuolla menee? Joku reiskii sitä päin jollain ohjuksilla ja se reiskii takaisin. Okuvamon. Punainen 13mon. Tapirmon. Tai pitäisikö sanoa Nonokimon. Spoilers! Biomon. Babydomon.
Okei, se on aika spesivi, mutta jos se on alkumuotona jollei, jolla on piercing, niin se saa plus 2000 dp. Cool. Tsumemon taas tui pikku, niin oi. Onone, Trump Sword! Trump Sword! Sieltä tui, kun aikaisemmin mainittiin. Ja siinä ei ole oikein sitä. Oliks toi? Niin on, Tsumemon oli rare. Okei. Okay. Vielä on paketteja. Great Tornado! Alkaa menee vähän nopeammin tää. Monsaemon, Duranomon, Dimension Scissor. Okei, no se on uusi. Wargarurumon Liila, sekin on uusi. Nice. Okuvamon, Impmon, Titamon, sekin on uusi. Heräistä, se onhan tässä paketissa tulee uusi. Level 6 ilman mitään erikoisempaa. Level 6, Saberleomon. Se on sitä effekti. When Digivolving Trash 4 Digivolution cards under one of your opponents, Digimon. Cool. Devimon. Flower Cannon! Flower Cannon! Ja Taiga. Nice. Next. Next door. Open. Open door. Open back. Dimension Scissor. Gilmon. Monodramon. Hagurumon. Pikkusia. Kapterimon. Kapterimon! Ei ole aikaisemmin saatu sampuun tästä megablasteriisiin. Nice. Night Raid, taas uusi. Cool. Lulmon. Loaderliomon. No niin, no niin, no. Tosin tää on kyllä keltainen, että tää ei pysty kehittyä siitä. No. Palmon. Siellä on jotain! Chirinmon. Nice. Oh, se on kaksi kivaa. Okei. Okay. Venom Vandemon. Vilkaistaan sitä ensin. Se on vain rare, mutta ihan vitun siisti taide siinä. Nice. Ja sit siellä oli joku. Oh, Diaboromon. Diaboromon. Secret rare. Nice. Ei secret, vaan super rare. Nice. Nice. Super rare kelpaa. Nice. No, voidaan me vilkaista sitä. Ollaan nähty vaan sitä pakettitaidetta pitkän aikaa, niin onpa sillä hassut jolla tietenkin. Okei, okay. Katsotaan mitä sillä nyt on effektejäkin ennen kuin me menen eteenpäin. You may play one when attacking, you may play one Diaboromon token without paying its memory cost. Okei, okay, se kloonaa itteensä. All turns, when this Digivolution will be destroyed in battle, you may destroy one of your other Diaboromon. Diaboromon. Okei, okay, se tekee kloonea itsestään ja sit sä voit tuhoa niitä klooneja sen sijaan, että sä tuhot ton. Nice. Yes. Nenä oota, hirveet. Oh, mitä? Okei, okay. Agumon Expert. Cool. Oikeastaan tää pino piti mennä tonne Agumon Expert on tossa. Blast Fire, taas uusi. Kapterimon, Wizardmon, pitkästä aikaa Vegimon, Lila Garurumon, Golden Ripper, Kiaramon. Onks mä tätäkään aikaisemmin saanut? Cool. Oh, Holydramon. Nice. Ei oo esää rare tai mitään, se vaan on. Tinkermon, Infermon. Cool. Oh, mikäs tää olikaan suomi-versio? Me just juteltiin tästä jonkin aikaa sitten tätä yhdessä chatissa, mutta Pinomon, Pinokkimon. Pinomon, ääriasteen Digimonien ilkimys numero 1. Ase on Bullet Hammer. Yes. Infermon ja Puppetmon. Saadaan tää Puppetmon, oli mun raret siinäsi. Yes. Mä otan tätä muutenkin nopeasti, että ennen kuin mun kamerasta loppuu muistikortin tila. Okei. Okay. Kokuvamon. Haloo, voisitko keskittyä tänne? Tää on ihan älyttömän kirkkaana nää kortit tässä näin. No, mennään eteenpäin. Spiral Sword. Mitä jos mä en digitamamon? Andromon. Tui Spiral Swordin kaveriksi. Little
Siis vitsi on vain, että se olisi niinku halvempi, köyhempi, surkeampi kreima. Ground Zero, Agumon Expert. Kiva kun niitä tulee. Sininen Garurumon, Metal Greymon, Radiation Blade, Metal Seedramon ja Taichi. Cool. Ihan niinku, hetkoinen, tää on taas erilainen Taichi. Miten vittua? Tää on jo, vittu, kuinka monta Taichia mulle tulee? Niin tää on musta Taichi. Ja niin oli muuten se yksi, se erikoistaitsikin. Tää on punainen Taichi. Okei. Okay. No, okei. <okay. laughs> Mä aikaisemmin jotenkin vaan, mä en kattonut sitä väriä jotenkaan, tai mä en sisäistänyt sitä. Ja mä olin siellä, että joo, Taichi on punainen. Mut se oli kyllä ne aikaisemmat oli jo mustia. What the fuck, okei. Okay. Gorillamon. Sitten vuorossa. Piximon, sitäkään ei oo saatu vielä. Nice. Kokuvamon. Spiral Sword. Greymon. Armadillomon. Armadillomon! Heatwiper. Demidevimon. Groundramon. No sitäkään mä en oo vielä saanut. Sillä on oudot, vähän niinku siivet sen selas, mut ne on jättikokoiset tollaset ihmeen. Let me grab you. Get it. Back for revenge. Uusi Skull Greymon. Mitä minä näen tässä? Okei, okay. Mä jotenkin hetken aikaa katoin, että sillä ei ole päätä. Mä en jotenkaan nähnyt tuota päätä ja mä olisin, että yksin pään pitäisi olla tossa noin. Okei. Okay. Oh, Joe! Hello! Moi Joe! Miten menee? Suolaa ja pippuria, senhän nyt sanoo järkikin. Hyvä juttu. Kauhean vähän tulee niinku erikoisrareja, kun ostaa tää sen boksin ja availee vaan tästä. Kun tietenkin bokseissa on niinku tietty määrä erikoisrareja. Mut sit jos ostaa tota kaupasta satunnaisia boostereita, niin sulla on niinku, jos sä nappaat sieltä hyllystä vaan satunnaisista kohtiin, niin on mahis, että saat pelkästään rareja tai sillain. Okei. Okay. Wildmon. Ukumamon. Ihana. Piximon. Greymon. Reppamon. Cool. Mä kyllä tykkään tästäkin. We know a blast. Cherrymon. Oh, Gotsumon! Oh, ja se on Shibuyas! Digimonit nuorten kaupungissa. Nice, ihanaa. River of Power. Oh, se on joku Giga Blaster on eka rare. Ja sitten War Greymon. War Greymon! Nice. Nice. Mä en oo saanut yhtä level 7 vielä. Ja mulla on enää 2 pakettia jäljellä. Spoiler! Mulla on enää 2 pakettia jäljellä. No, ei se mitään. Näitä on tosi kiva availla. Okei. Okay. 2 vikaa. Yes, 2 vikaa. Oho. Yes. Mä juon tässä välissä. Oh, hyvä alku tälle tokavikalle paketille. Vier Garurumon. Mushroomon. Metal Tyrannomon. Blastfire. Tää on uus kans. Main. Change the original DP of one of your Digimon opponent's Digimon to 3000 until the end of your opponent's next turn. Cool. Volcanic Dramon. Armadillamon. Miks mä sain Dillamon? Okei. Okay. Heatwiper. Adler Capterimon. Adler Capterimon! Tapirmon. Boltmon. Sora. Ja Rare Gabumon. Ihana. Oi se sen tulee. Tää mun mielestä tää grafiikka, mikä tässä on ja muutenkin tää tilanne, niin on Digimon Worldista. Siinä on niinku joku yhdisti Twitterissä tän tietyn grafiikan tässä. Niin tota Digimon Worldiin. Cool. Okei, okay. Sitten viimeinen. Last booster. Saadaanko rare? Hitta, kun tässä olikin availu. Herra estäsi. Mulla on 4 minuuttia jäljellä muistikortilla. Okei. Okay. Metal Greymon. Pumpkimon. Kutsumonin kaveriks. Gravity Crash. Caesarmon. Dark Tyrannomon. Night Raid. Dolphmon.
Greymon. Onks mä sanonut? Mä en oo vissiin sanoa sitä aikaisemmin. Enkä vissiin tätäkään. Sirenmon. Jagarmon. No siinä on se ihme perunamonsteri. Mimi ja... No, Mugenkanon. Ei saatu mitään... Vissiin yhtäkään level 7. No. Infinity Cannon ja Mimi. Ui ui. Infinity Cannon. Vittu Mugenkanon, saatana. Apua. Okei. Mitäs mä nyt demoon teille? Bulk on tässä. Pari korttia. Apua. Perus rare bulk on tässä. Eli tavalliset raret. Mitkä ei ollut mitenkään hirveän erikoisia. On siellä jotain, mitkä on itselleen erikoisempia. Oh, ja mä oon nähty, että sekoittaa on ton yhden sinne. Okei, okay. Se menee toinen toiseen pinkkaan. Hyvä. Hyvä, kun mä näytin nää niin tosi hyvin kamerassa. Otetaan uusiksi pikaisesti. Näette nää ehkä kuvatkin, mitä täällä tapahtuu. Jee. Yeah. Tosta mä tykkään kyllä. Olisin antoi, että olisi niin erikoisempikin. Se näkyy ihan pikkusen sitä kultaista reunaa. Okei. Okay. Joko monei parit ja taikaa ja kaikkea. Talsidramon ei oli kans muutamat. Tai Tsii oli 3, jos laskee sen promoversion mukaan. Hatamoneen taisin saada vain yhden sitten loppujen lopuksi. Sitten... näydän nää vähän satunnaisesti. Mutta... Oli se Boxstopper tai... Sitten oli Mugendramon. Ja sitten oli Gallantmon, mikä on varmaan todennäköisesti meidän erikoisin, mitä tässä saatiin. Sitten... Nämä... Superraret tai Secretraret tai vastaavat. No en miksei Superrare. Toi on siisti kyllä toi Metal Greymon, mut joo, Holy Angmon, Metal Greymon, Diaboromon. Diaboromon. Sitten toi vaan tää, mikä tuli siitä pikkupaketista, promokortti. Metal Garurumon, toinen Metal Garurumon. Ver Garurumon, mikä tuli siitä pikkupaketista. Belsemon, mikä saattaa ehkä olla... Eikä se on Secretrare, sekin menee muuten Steveihin sitten. Ja sitten Seraphimon. Hauskasti. Holy Angemon ja Seraphimon. Jee, paljon kortteja! Korttiaddiktio kasvaa. Ei se lopu ikinä. Kiitos kun katsoit. Bye bye, hei hei.